Arvoisa puhemies! Terveyden ja hyvinvoinnin laitos THL julkisti tällä viikolla raportin, jonka sisältö on karua kuultavaa. Osalle perusturvan saajista toimeentulotuesta on tullut pysyvä osa toimeentuloa. Perusturvan varassa elävien määrä on lisääntynyt nyt 40 000 henkilöllä. Hallituskauden aikana tehdyt lakimuutokset ovat heikentäneet eniten yksin asuvien ja yksinhuoltajien tilannetta ja lapsiperheiden asemaa ylipäätään. Työmarkkinatuen ja peruspäivärahan saajista 2/5 saa aktiivimallin perusteella alennettua etuutta. Arvoisat ministerit ja hallitus, tämäkö on se perintö, jonka haluatte jättää pienituloisille kansalaisille? Ja ministeri Mattila. Arvoisa rouva puhemies. Perustoimeentulotuki sijoittuu tuonne ministeri Saarikon tontille, mutta täällä on aktiivimalli mainittu. Totean siitä seuraavaa kuitenkin, että toimeentulotuki on myös suojannut näitä kaikkein heikoimmassa asemassa olevia. Ja tässä tutkimuksessa myös todetaan, että EU-maiden vertailussa suomalaisen perusturvan varassa elävien tulotasoa voidaan pitää melko hyvänä tai keskimääräisenä. Mutta aktiivimallista totean juuri sen, että tämän vuoden alusta aktiivisuutta on voinut todentaa jo opiskelemalla, ja ensi kuussa, siis huhtikuun alusta, astuu voimaan asetus, joka nimenomaan myös lisää niitä aktiivisuuden täyttäviä ehtoja.